No niin, meillä on siellä Niko Härkönen sitten haastelupisteellä valmiina. Me ensimmäisenä tietenkin onnittelut 3 pisteestä. Teiltä hyvä eka erä, ehkä Hermes siinä alussa vähän sai myös peliä aikaisemmin, mutta hyvä eka erä ja sitten Verbeek lopulta teki sinne mitä halusi yhden vaihdon tai kahden vaihdon aikana. Sen jälkeen Hermes pystyi parantamaan peliä, mutta sen jälkeen Eetu Rannelin nousi esille. 44 torjuntaa, 1 maali tuossa aikalla tilastoissa tämä ottelu. Miten sä näet tuon 60 minuuttia? No joo, just näin. Että se eka erä oli niinku aika tasas se alku ja siinä oli niinku Hermekselläkin oli hyviä, mutta sitten meidän erikoistilanteet oli hyviä tehokkaat. Tehtiin hyvät maalit siihen. Ja sitten toinen erä, niin totta kai siinä tiedettiin ja se on, saatiin nyt hyvää oppia ja pitää pystyä parantamaan, että 3-0, niin se on niinku selvää, että se häviöllä oleva joukkue niin tulee helkkarin kovaa päälle, että siinä pitää niinku sietää paljon puolustamista ja pitää olla todella tyly ja kovaa, että ei voi yhtään niinku ruveta leikkimään, että se nyt rallatellaan ja näin, että meilläkin oli viikon 3. peli, niin kuitenkin kuormaa on, niin pitää olla tosi sitkeä. Sitten saatiin siihen toiseen erään loppuun pari helkkari hyvää vaihtoa. Ja toi 3. oli vähän sama, tai tiedettiin taas, että Hermes varmaan jatkaa paineistamista ja tulee kovaa päälle. Kyllä me ihan hyvin kuitenkin sit puolustettiin ja uhrauduttiin. Ja totta kai Randeli niin hyvänä lukkona. Et kyllä aika puhki muutama äijä, että aika taistelu. Taisteluahan toi loppu oli, mutta sitä se pitää välillä olla. Puhutaan tuolla joukkueessakin, että ei näitä niin kuin voida vaan hyökkäämisen kautta ja semmoisen kautta ajatella, että aina ollaan niin virkeänä, että jaksetaan tehdä, että pitää repiä raastaa ja tänään oltiin siinä hyviä. Kyllä, juuri näin. Jos ajatellaan, että teillä on aika mielenkiintoisia putkia ollut tuossa, teillä oli vähän vaikeampi tämmöinen viiottelujakso ja nyt sitten kolmas voitto putkeen. Kerro nyt, mikä ton ero on ollut. Mä en anna sulle sitä vastausta, että Nicolas Verbeek, mä haluan, että sä sanot jotain muuta. Mikä ero tuossa vielä tappioputkeen ja 3 voiton välissä ollut? No ei se siis, ja eikä niinku, ei meillä ollut niinku odotuksenakaan. Mä oon ennenkin sanonut nyt tällä viikolla, että Verbeek, kun tuohon tuli, että ei ole niin mikään Jeesus, mikä tulee ja vapahtaa kaikki. Et meillä oli vaikea, että se oli jotenkin henkisesti vaikeaa aikaa ja totta kai ollaan aika paljon harjoiteltu, että tämä viikko ei ole kauheasti treenattu, kun ollaan vaan pelattu. Ja kyllä se sitten, kun saadaan ne onnistumiset ja niitä on tullut nyt aika laaja rintamalla, niin tuotaan sitten se luottamusta. Ja kyllä me niinku pelaaminen ihan hyvää on ollut koko kauden, vaikka siinä nyt se 5 peli tappioputki tulikin, niin se oli ehkä vähän niin kuin pääsisäisiä asioita, mutta en tiedä mitä pelaajat on itse tehnyt. Jotain ovat keksineet, että nyt on taas vähän tuorempaa ja semmoista niin kuin freesimpää se tekeminen. Kevät lähenee, sanotaan, että peli on ollut ihan hyvä tähän asti, kevät lähenee kuitenkin kovaa kyytiä, niin mitä vielä haluat nähdä parempaa tuota joukkueen tekemisessä? No siis kyllä semmoinen tylyys johtoasema pelaaminen, että mitä niin kuin tänäänkin niin kuin sanoin, että saadaan hyvää oppia, että kyllä me siinä oli paljon löperöäkin ratkaisu, että sitten kun puhutaan, niin kuin, että jos olisi ihan ammattimiehiä kaikki, niin se olisi niin kuin helkkari jämäkkää tuommoinen 3-0 puolustaminen, että tänään ei ihan siihen pystytty, mutta pystytty niin, kuin niin hyvin kuin keväällä pitää, vaikka saatiinkin voittoa. Kyllä, onnittelut vielä 3 pistoksia. Kiitoksia haastattelusta, Coach Härkönen. Joo, kiitos. Tänään taas tietyllä tavalla vaikea peli tuossa, kuten puhuttiin Härkösen kanssa, niin eka erä siinä alussa ihan hyvin päästä peliin mukaan, mutta sitten tuli aikamoinen IPK mylly päälle, Verbeek painoi sinne pari häkkiä ja sen jälkeen sitten Randeliin löi ove kiinni loppuottelun ajaksi. Niin miten sä ton 60 näet? No en mä ainakaan sitä myllyä nähnyt, että eka erä oli tasasta peliä ja sitten yksi harmittava virhe, mistä tuli maali ja tiedettiin, että IPKlla on sarjan paras ylivoima ja ne käytti ne paikat hyödyksi sitten. Oltiin 2 erää parempi joukkue, mutta tällä viikolla tarina on ollut se, että ollaan pelattu hyvin, mutta maalit on jäänyt tekemättä ja se on se kaikista tärkein asia kuitenkin se maalisarake, että ne ollaan hävitty nyt 2 perissä tällä viikolla, vaikka ollaan pelattu hyvin, että se on nyt se tarina, se pitää vaan uskoa siihen, että toi peli kantaa ja se tulos tulee sieltä kyllä, kun vaan maltetaan pelata, että ollaan pelattu kuitenkin nyt 2 hyvää peliä, myös sitten rokivoittojen jälkeen, vaikka nyt pisteitä ei tullutkaan, mutta se on välillä jääkiekko on sellaista, että pelaat hyvin ja silti et saa mitään, joskus huonolla pelillä saat, että se on sitä.
Joo, se on juuri näin. Ehkä sillä myllyllä tarkoitinkin niitä ylivoimia 5-3, 5-4 ja Verbeek tosiaan. Verbeek pisti siellä haisemaan ihan kunnolla. Jos nyt lähdetään vähän kuitenkin hakemaan syitä tuolle, niin tämä on vaikea ehkä keksiä, mutta mitä syitä sä sanot, miksi se kiekko ei yksinkertaisesti mene maaliin? Onko se vaan se, että Pohjanoksa ja Rannelin on ollut käsittämättä hyviä kassareita, vai onko siinä sitten huonoa tuuria, vai puuttuuko sieltä jotain, mitä haluaisit nähdä lisää? No onhan hyvin, maalivahdit on pelannut, ei se, mutta kyllä torstaina vähän jäätiin sieltä ytimestä pois, ja silloin se kiekko ei voi pomppiakaan, mutta tänään mun mielestä luotiin ja oli kyllä ihan huippuluokan maalipaikkoja sillä lailla, että olisi pitänyt sen verran tehdä maaleja, että ainakin jotain pisteitä oltaisiin saatu. Mutta kyllä se vähän sitten se viimeinen, se kiekko vähän on pyörähtänyt just siitä lavan yli ja semmoisia vähän tullut puoliin ja toisin, että ei sinne määrin siihen sen ihmeellisempää syytä nää. Muuta kuin torstaina me jäätiin vähän sieltä maalilta pois, mutta tänään me oltiin kyllä hyvin jätkät meni sinne maalin eteen ja oltiin työpaikalla ja sitä se vaatii, että välillä se pomppii ja välillä ei, mutta annetaan se mahdollisuus siihen, että että voidaan voittaa sitä irtokiekkoa, jos ei voi olla siellä maalilla, niin silloin noi maalivarit ainakin torjuu kaikki, mitkä ne näkee ja Radelini varsinkin tänään kyllä hienosti löysi sieltä, meillä oli hyvää trafiikkia, mutta upeasti näki koko ajan kiekkoa ja että siihen pitää tietysti vielä pieniä juttuja, että saadaan ne maskit vielä kohilleen, mutta se on aina vähän myöskin sitä ajatusta ja niitä, että se ei ole niin yksinkertaisia juttuja, mitä sitä voisi kuvitella. Juuri näin, eli tiistaina kun KV tulee vastaan, niin ei mitään sen suurempia, vaan luotetaan niin sanotusti siihen tekemiseen. Näinkö on se tämänhetkinen epistola? No joo, kyllähän me tuossa niin kuin luodaan maalipaikkoja kuitenkin koko ajan ja pelataan ihan muuten kuin maalien puolesta niin laadukkaasti, niin ei siinä kannata ruveta hätäilemään sen ihmeellisemmin. Että nämä oli tämmöiset pelit tällä viikolla ja tiistaina on hyvä, että päästään taas ja tulee tälle kaudelle uusi vastus, niin se on taas hyvä mittari meille, että miten se jänne pysyy nuorella joukkueella, vaikka nyt hyvillä peleillä on tullut takki. Kyllä, kiitoksia oikein paljon tsemppiä peleihin. Kiitos.